Eipä hei taas kaikki ja tervetuloa vielä Operaation Lecce takaisin huipulle sarjan pariin. Ja kuten tuosta viime jaksosta kävi ilmi, mestaruus tuli, Eurooppa-liigassa hävittiin loppuussa ja Chelsea vei sen finaalipaikan meidän nenän edestä. Sen jälkeen kauden loppuun muutama peli vielä. Niin ja tosiaan Team Cupin finaalissa tuli karvas 1-0 tappio Empolille. Kaksi ottelua liikaa loppuun, tasapeli Atalantaa vastaan 2-2. Meidän nuorin Filipe Martino teki maali ja Bonazzo oli toinen. Sitten kauden viimeinen ottelu vieraissa Karppia vastaan 2-1 voitto, Pianchetti ja Mastur meidän maalintekijöinä. Ja lopullinen sarjataulukko me voitettiin, 4 pistettä jäi eroon Roomaan, Rooma toisena 71 pinnaa, Juventus 70 pisteellä kolmas, Inter neljäs, Napoli, Sassuolo, Sampdoria ja Milan pettymys heille 8. sija. Ja pohjalla tosiaan meidän tuo viimeisen kierroksen voitto Karpista ties sen, että Karppi tippuu Perugian ja Atalantan kanssa sarjaporrasta alemmaksi. Fiorentina vasta 16, Parma 15 ja niin poispäin. Pelaajatilastoja jos katsotaan, niin voidaan ottaa tuolta maalit ensin. Tokelo Rantie Karpille 26 liigamaalia oli paras. Ricardo Sivkovic Juventuksen hollantilais hyökkäjä 24 maalia, samassa Javier Hernandez Sampdoria. Sitten Mbaye Niang Empolille 19 maalia, Cappiadini Sampdorialle 17, Luka Jovic ja Ciro Immobile 16 maalissa, eli meidän paras maalintekijä liigassa Ciro Immobile 16 liigamaalia. Hakim Masturin ekakaus meillä oli kans hieno, 11 liigamaalia. Ja jos katsotaan alaspäin, niin Joel Pohjanpalo teki 8 maalia, ei paljon. Yhtä paljon teki meidän puolustava keskikenttäpelaaja Mattia Lombardo. Pasquale Falbo 6 liigamaalia ja niin poispäin. Syöttöpuolella Manolo Cappiadini oli paras, 15 syöttöä. Roman Brassi, Douglas Costa 13, Lorenzo Insigne Napolille 12. Alessio Viola Karppille 11 syöttöä. Meidän paras Marco Verratti 8. Henrik Kuldenin pikkuinen pettymys tää kaus 7 syöttöä vaan. Ja sitten jos katsotaan, Hakim Masturi 6 syöttöä, Pasquale Falbo 5 meidän parhaita. Average rating, jos katsotaan, Ricardo Sivkovic selkeästi paras, no, tai ei mitenkään selkeästi, onhan tuossa 0,03 pojo ero. 7,30 AVR, Manolo Cappianin toinen 7,27. Fede Cartabia Juventus 7,25. Fabio Dabrella Empolille 7,25 myöskin. Meidän paras Matteo Pianchetti 7,23. Emanuele Maas 7,18. Mastur ja Lombardo 7,15 ja 7,14 siellä myös. Maalivahti, jos katsotaan, meidän maalivahti Andrea Consigli pelasi suurimman osan otteluista, melkein kaikki taisi olla liigassa. 42 päästettyä maalia, ei huono. Vähiten päästi Asmir Pekovic Roomalle 30 maalia. David Ospina Cagliarin maalivahti 37 päästettyä. Dejan Stojanovic Torinolle 40 ja Neto Napolille 41. Juventus kaatui ehkä hiukan Keylor Navasin työskentely, 45 päästettyä maalia, ei mikään paras. Ja jos ajatellaan, että Mattia Perin, Milanhan oli 8, Perin päästi 46 maalia, niin siellä joku syy kans. Sitten jos katsotaan tarkemmin meidän joukkuetta, puhutaan vähän pelaajalta, niin voidaan aloittaa maalivahtipuolella. Tosiaan Consigli pelasi melkein kaikki ottelut.
53 peliä, jos Stanekin pelasi 4, niin mun mielestä ihan hyvä kaus Konsiglillä. 33 ikävuotta alkaa olla jo vähän vanhemman ikäpolven maalivahti, mutta silti vielä pace on 10, acceleration 11, eli pystyy vielä pelaamaan. Varmaan olisi yhden kauden vielä hyvää. Puolustuksesta, jos pitää jotain nostaa, niin Nicola Dirella alkaa olla aika lailla maailmanluokan puolustaja. Ei ole vielä Italian maajoukkueessa pelejä, alle 21:ssä 7 ottelua, mutta kun katsoo tilastoja, statseja, 16 markin, 16 passin, 17 tackling, stamina 17, pace 19, acceleration 15, dribbling 13, sinne ehkä pienoista parannusta kaipaisi. Mutta on niin kun, selkeästi meidän paras laitapuolustaja, ja 3,5 tähteä, mahdollinen se 5 tähteä siellä. Ja tilasto, jos katsotaan 19 peliä tälle kautta, viime vuonna pelasi 30, tällä kaudella vähän vähemmän pelejä loukkaantumisten takia. Mutta ihan samaa tasoa, tällä kaudella ei tehnyt maalia, viime kaudella teki sen yhden maalin. Marko Motta ei juurikaan pelannut 9 matsissa kentällä. Paolo Salerno tuli loppukaudesta muutaman kerran mukaan joukkueeseen, ei ole mikään ihmeellinen. Jasdani, mikä ostettiin tuossa, ihan hyvää peliä mun mielestä. Oho, painoin väärästä. Ihan hyvää peliä mun mielestä. 21 ikävuotta. Katsotaan, jos siitä tänä vuonna saataisiin vielä jotain rahaa. 8 ottelua, 6-7-6. Ihan hyvää loppukaudesta sisään tulo tuohon. Daniel Apia muutamassa pelissä loppukaudesta myös. Koldaniika oli hyvä. 35 peliä. 35 peliä ja 6-9-7 AVR. Liigassa 25 peliä. Ja taidot on ihan hyvät tälle tasolle. Sopimusta vielä 3 vuotta jäljellä, joten ihan ok. Piancetti tosiaan meidän ykköspuolustaja, kapteeni ja kaikkea muuta mahdollista. On meidän paras puolustaja selkeästi. Tosiaan 29 liigamaalia, eka liigakaus meillä, 16 miljoonan ostos. 3 maalia, 5 syöttöä, 7-2-3 AVR, niin kertoo kaiken oleellisen hänestä. Tosi hyvä eka kaus. Ja kuten yleisesti tiedossa on, niin toinen kausi on aina vähän parempi. Vrasevicilla olisi vielä vähän potentiaalia jäljellä. Ihan mielenkiintoista nähdä, miten tämä Kroatia-ihme maajoukkuessakin jo yhden pelin pelannut kaveri. Vieläkö pystyy kehittymään? Se on siinä kintaalla, että saadaanko se piilotettu musta tähti esiin vai ei. 24 liigapeliä tänä vuonna, yksi vähemmän kuin edelliskaudella, mutta pientä parannusta, 1 maali, 2 syöttöä, 2 player of the matchia, 7-17 AVR, ihan hyvä 22-vuotia, mitä mä höpisen, 20-vuotiaalta topparilta. Vielä olisi vuosi sopimusta jäljellä, mielenkiintoista nähdä, mitä tehdään sen suhteen. Mattia Lombardo, monikäyttöinen kaveri, meidän rankkarispesialisti, 7 maalia rankkareista kaikki sisään, 8 maalia koko kaudelta. Monikäyttöinen tosiaan on parhaat avut toki siellä keskikentän pohjalla. Pystyy myös natural positionilla pelaa keskikenttää, ja accomplished on toi topparin paikka, mutta sielläkin muutaman ottelun taisi tänä vuonna pelata. 36 matsia, eli muutama edelliskautta enemmän. 8 maalia, 4 syöttöä. Hyvät tilastot häneltä siellä. Alberto Mauro ei pelannut tänä vuonna vielä otteluita. 16 ikävuotta, nuori kaveri tulossa vielä. Tulossa vasta joukkueeseen mukaan, katsotaan ensi kaudella sitten, jos nyt, no tullaan siihen sitten tuonnempana. Vasemman puolen ykkösnimi Emmanuel Maas pelasi suurimman osan otteluista, 32 peliä, 5 syöttöä. Maaleja ei tänä vuonna tullut, mutta enemmänkin siellä syöttöpuolella kunnostautui ja on hyvä pakki. Stefano Sabelli hommattiin ehkä hiukan hätäisestikin tälle vuotta. Pahoittelut, suuta kuivain, pakko hörppää tuohon väliin. Tosiaan tälle kautta hommattiin ehkä pikkasen hätäisesti 2,5 miljoonaa. Oli Direllalle hyvä backup, 19 ottelua, 2+3 tehot, siihen nähden hyvä. Ja
Italialainen 27 ikävuotta on vielä niin kuin, pelivuosia niin sanotusti jäljellä kaverille, ihan okosti mun mielestä meni. Giraldi nostettiin tällä vuotta ykkösjoukkoiseen, 19-vuotias italialainen, siihen puolustavaan keskikenttä paikoille. Ja mun mielestä ihan hyvän kauden pelasi. 18 liigamatsia, 1 maali, 2 syöttöä, 6-8-9. Tuommoiselle alle parikymppiselle 18-19-vuotiaalle kaverille niin hyvä eka kaus. Kehittymistä vielä. No, defensive midfielder roolissa tuossa hyvää kehittymistä on tapahtunut ja pikkasen on vielä potentiaalia, yksi kultainen tähti ja sen musta mahdollinen neljäs siellä, niin jäljellä ihan mielenkiintoista nähdä, mihinkä suuntaan kaverin suhteen ollaan menossa. Andrea Pirlo ei pelannut, pistää hokkarit naulaan niin sanotusti tämän kauden jälkeen ja siirtyy valmennuspuolelle ihan täysin. Alfred Duncanista on moni ollut kiinnostunut ja kaverille sanoi, että jos hänen tasonsa vastaava tarjous tulee, niin hänet saatan myydä parempiin, isompiin ympyröihin. Hirmu tärkeä palanen meidän keskikentän pelaamista, box to box, ball winning, siinä niitä rooleja, mitä hän pystyy pelaamaan. 27 matsiin, vähän vähemmän kuin viime vuonna, vähän loukkaantumisia siellä taustalla, 5 maalia, 2 syöttöä silti, 7.06 AVR. Tasainen kaus mun mielestä ja ehkä se, siihen tuli muutama uusi kaveri rinkiin mukaan, niin se tietysti vähän pienentää myös vastuuta. Mutta edelleen tärkeä kaveri meille hän ja tulee varmaan pelaamaan jatkossakin, jos ei myydä pois. Gonçalo Escalante, 27-vuotias kaveri, myöskin ihan hyvä kaus mun mielestä. 16 matsia tosin vaan, 3 plus 2 tehoilla, 6.86 AVR. Kärsi alkukaudesta loukkaantumisista ja sen takia ei alkukaudesta pelannut niin paljon. Mutta silti loppukaudesta parantui vähän sen peli hänellä. Mielenkiintoista nähdä hänen rooli ensi kaudella, kun. Kumminkin Antonio Candreva hommattiin tälle vuotta, mutta hänellä on sitten jo 33 ikävuotta, niin mielenkiintoista nähdä, että mitenkä jaksaa pelata. Tällä kaudella 11 ottelua, 2 plus 3 tehot, 7-15. Tuli tuossa tosiaan tammikuun aikana, ja siihen nähden niin noi tehot ihan ok. 1,4 miljoonaa kaveri maksoi, 2,2 miljoonaa value tällä hetkellä. Mielenkiintoista nähdä ensi vuonna mitä tekee. Professional personality, hyvä tuutori näille nuoremmille kavereille. Lorenzo Zappala tämän kauden lainalla. Mielenkiintoista nähdä, mihin suuntaan kehitys menee. Onko siellä vielä sitä piilotettua potentiaalia niin kuin käytettäväksi. 28 ottelua Crotonessa lainalla, 8 plus 2 tehot. Miten se sopimustilanne tällä oli? Itse asiassa joo. Zappalan sopimus loppuu tähän kauteen. Pahoittelut näistä. Mulla on tässä jonkun aikaa ollut tauko, niin en ole sillä lailla katsonut. Zappalan sopimus tosiaan loppuu tähän kauteen. Ja ton näkemän perusteella, niin en mä, varmaan hänelle ei sopimusta tulla enää uusaamaan. Joten menee siihen. Marco Verratti tuli tälle kaudelle. 27 ikävuotta, eli ei todellakaan enää ole mikään nuoren kaveri, mutta hyvä kauden pelas. 17 miljoonaa kaverista maksoin, 33 peliä, 8 plus, 5 plus 8 tehot ekalla kaudella meillä. Palas italialaisen jalkapalloon pitkän PSG-kierron jälkeen. Ja kuten huomaatte, paras kaus sitten. No, sitten koskaan. Eniten maaleja, mitä on ikinä tehnyt, ja eniten syöttejä, mitä on ollut kaveri antanut, niin mun mielestä kuvastaa sitä, että hyvä kaus. Toivotaan ensi vuodelle paljon parempaa. Adrien Touré, no, ei, kuten tääkin sanoo, isn't good enough for US Let's Squad. Katsotaan, mitä tehdään kaverille. Tämä on ollut sieltä eka kaudelta lähtien. Nyt 2 matsia pelasi tuossa loppukaudesta. Ja katsotaan,
sopimus loppuu, eikä ei varmaan sitä uusitakaan. Gonzalo Pierre-Martteri myöskin samoja ajatuksia. Vuosi vielä sopimusta jäljellä, kaveria on yrittänyt myydä ja kaveri on ollut lainalla ja milloin mitäkin. Ja nyt 6 ottelua tuohon kauden loppuun. Varmaan tulee pyöriä sen yhden kauden vielä ringissä mukana. Ja sitten päästetään menemään. Roman Masekilla vähän samat ajatukset, tai itse asiassa ei ole edes samat ajatukset, vaan se sama ajatus, että kaverille ei uutta sopimusta tarjota, sopimus kun loppuu tähän kauteen, niin siihen ei hirveästi kannata pohdintoja enää laittaa. Viljan on ollut skoutattavana tuommoinen OK kaveri, jolla on natural position 4 eri paikalle, niin ihan se, siitäkin syystä on vähän tutkiskellut ja katsonut, minkälaisesta kaverista on kyse. Ihan ok mukin menevä. Potentiaalia ei hirveästi oo, mutta ihan mielenkiinnosta on katsonut poikaa. Henrik Kuldenille tämä kaus ei ollut niin hyvä kuin se ensimmäinen. Value on tippunut hiukan, silti se on vielä 27 miljoonaa. Pelasi 26 peliä 4+7 tehoilla. Jos siihen viimevuotiseen tulokaskauteen 36 peliä 18+14 vertaa, niin onhan tämä pettymys. Henrikillä meni just päinvastoin, miten normaalisti, eli se toinen kaus oli sitten se heikompi. Ryan Masonin sopimus loppuu tähän vuoteen, ihan hyvä päästään kaverista eroon 4,5 tonnin palkasta siinä kyljessä. Jonas Junu, hyvä kaus mun mielestä, pelas paljon otteluita, 17 liigamaalia, eniten liigaotteluita mitä on aiemmin pelannut, 3+2 tehot siinä keskikentällä ja paljon cup-otteluita, 4 cup-ottelua, 8 Eurooppa-liigan matsia, ihan hyvä, ja kun katsoo näitä statseja, niin kaveri on ihan oikeasti hyvä. Mutta potentiaalia ei enää hirveästi ole. Potentiaalia alkaa olla täynnä, että onkin mielenkiintoista katsoa, että pitäisikö kaverilla rahastaa nyt. Hänhän tuli ilmaisiksi ja nyt palue 4 miljoonan kieppeissä, että siitä saisi varmaan hyvät rahat. Ricardon sopimus loppuu tähän kauteen, uutta sopimusta en tee. Ja hän ei ollut se kaveri, minkälaiseksi hänet luulin. Ilmaisiksi tuli silloin ekalla kaudella Santosista ja ei oikein missään vaiheessa vakuuttanut ja sitä potentiaalia ei oikeasti sit ollut niin paljon kuin toivoi ja hänestä päästään kans eroon. Eipä tuon nyt, että 550 niin paljon palkkabudjetissa paina. Ivan Zevrnja on 16-vuotias kroattihyökkääjä, potentiaalia ihan ok määrä. Ja hän on ollut lainalla kanssa. Todennäköisesti hänen sopimus muovataan Hajdukista trialilla tällä hetkellä. Sen verran tuossa kehittymisvaraa on, että hänestä voidaan saada ihan ok. Vaikka enää nyt pohjataidot on mitkään ihmeelliset, mutta ihan mielenkiinnosta. Filipe Martinolla on potentiaalia vaikka muille jakaa, kunhan saadaan kaveri treenattua. 17 ikävuotta, pelasi jo nyt ekat liigamatsit. 1 miljoonan makso Kainille. 2 ottelua, 1 maali, ihan hyvä. Saadaan tosiaan oikeanlaisella treenillä, nyt on Advanced Forward Averageilla menty, ja kun lähtee siitä kehittymään, niin on ihan hyvä kaveri. Hakim Mastur oli se meidän key signing tälle vuotta, ja pelasi hyvän vuoden mun mielestä. 33 peliä, 11+6, 7-15, paras kaus sitten sen Invernessin lainakauden tuolla, mutta eihän Serie A ja Skottilannin pääsarjaa voi verrata. Mun mielestä oli ihan hyvä. Monikäyttöinen kaveri pystyy pelaamaan laidassa keskellä. Paras paikka olisi AMC. Meillä pelannut molemmissa laidoissa ja hyökkääjääkin taktiikasta riippuen. Pasquale Falbo on meidän omia junnuja ja alkaa lunastaa niitä odotuksia, mitä häneen on asetettu. Hyvät statsit tällä haavaa jo. Kehittymisvaraa on vielä. Tänä vuonna jo 21 peliä, 6+5 tehot. Eli alkaa ottaa vastuuta enemmän sieltä hyökkäjän roolista. Meidän paras hyökkäjä oli kumminkin Siiro Immobile. 30 kaveri. Vielä on
vuosia, jäljellä muutama ainakin. Tänä vuonna jo 16 maalia, ensi vuonna voi luvata melkein sen 20 helposti. Taktiikka vaan, jos ei muutu hirveästi, niin uskoisin, että hän parantaa. Parantaa tuosta vielä, sopimusta on 3 vuotta vielä jäljellä, niin kuin on Federico Bonazzolillakin. 23 ikävuotta, eli hänellä on nuo parhaat vuodet vielä edessä. Yhden palluraisen verran on vielä kehittymisvaraa. Toivottavasti saadaan kaverille pelejä alle 14 tänä vuonna 1+2 tehoin 6-8-1. Ja toivottavasti ensi vuodelle saadaan se parikymmentä ottelua vähintään. Toki pelasi myös Eurooppa-liigaa 11 peliä 7 maalia siellä ja oli siellä meidän kantavia voimia selkeästikin. Siinä ne pelaajat, katsotaan U20-sissä ei ole hirveästi kavereita. Tenkkoli tulee varmaan ensi kaudelle pyörimään tuohon rinkiin. Seferillä vuosisopimusta jäljellä, katsotaan saadaanko lunastettua sitä tummaa potentiaalia tuolta. Muutoin oikeastaan sarjassamme ei mitään. Alberto Mauro nostetaan varmasti, no en tiedä, katsotaan, se voi olla, että ensi kaudella jo pyörii tuossa liikaringin mukana. Daniel Appia myös sama homma hänen kohdallaan. Siellä on vaan tota laitapakkiosastolla niin kovat miehet, että voi olla, että Appiahillakin vielä ensi vuonna niin on tyyliä tätä seriaassa 3 matsia. Sitten niitä jämäotteluita kauden päätty, tai siellä kauden loppupuolella. Martino pyörii tässä ykkösjoukkueen mukana. Migliorini, hänelläkin olisi ihan hyvää potentiaalia. Löydetään vaan sopiva pelipaikka, missä voidaan kauden mittaan käyttää kaveria niin sanotusti näytillä, mutta pääsääntöisesti vielä junnuissa. Samaten Correntella myös sama homma. Vakka ja Riiva pelaa selkeästi vielä junnuissa. En tiedä, katsotaan mikä se Stanekin tilanne on. Voi olla, että täältä nousee sitten toi kakkosmaalivahiksi Vakka. Treenipuolella ei mitään ihmeellistä muutosta ole. Individual trainingia kun katsotaan, niin aika lailla perussetillä ollaan menty. Osa täältä puuttuu, kun on lainalla, niin toki nää. Mutta ihan ok, ja niissä ei mitään ihmeellistä. Finanssipuolella alamäkeä on vähän. Tämä vuosi ei ollut niin hyvä kuin viime vuosi, että tehtiin monta miljoonaa per kuukausi voittoa. Kuten huomaatte, viime kaudella tehtiin 2 miljoonaa tappioa. Tämä kausi on aloitettu, siis mehän ollaan siinä tilanteessa, katsotaan, että vai onko se niin, että just toisinpäin, että mun mielestä tämä on jo päivittynyt siihen, että tämä on uutta kautta, ja toi mennyt kausi, millä voitettiin, niin se on tämä 2 miljoonan tappio, koska mun mielestä me tehtiin joka kuukausi vähän tappioa. Ja siitä myöten meidän balanssi onkin tuolla 3 miljoonassa. Tämä näyttää sen toki, kuten huomaatte, niin tässä kuussa on 31 miljoonaa profiittia. Sieltä tuli noi sponsorirahat sun muut, mitä siihen tulee, niin näin uskoisin. Korjatkaa, jos on väärässä. 10 miljoonaa transferbudjettia, meillä ei isoihin sainauksiin siis ole missään määrin varaa. Ja nyt onkin se tilanne sarjassa, että mä melkein sanoisin itse, että mä lopetan tämän tekemisen. Mulla ei ole niin, en ole niin, sillä lailla vähän sääli, että en ole niin tasaiseen tahtiin näitä jaksoja laittanut. En ole pystynyt siihen kaikkea muuta töitä, koulua, kaikkia hyviä tekosyitä sille. Plus sitten se, että aina kun mä käyn katsoa siellä, niin jos videolla on se maks 10 katselukertaa, niin se ei oikein käytetty aika yhden jakson tekemiseen, ei vastaa sitä kiinnostusta, mikä sille sarjalle on. Toki kiitollinen on kaikille niille, jotka on kattonut, kaikille niille, ketkä on antanut kommenttia.
ja niin poispäin, mutta se vaan on kylmä fakta, että se käytetty aika niin ei riitä siihen, koska ei saa niitä katselukertoja. Toki haluaisin, että saataisiin sillä lailla, että kaikki tai suurin osa niistä suomalaisista, jotka pelaa tätäkin peliä, pelaa monta tuhatta suomalaista varmasti, niin löytäisi videoiden pariin, löytäisi sieltä tipsejä, löytäisi kiinnostusta taktiikoista, pelaajista, ihan mistä vaan, tai sitten vaan kuuntelee siinä taustalla. Mutta valitettavasti tällä hetkellä tilanne on tämä, ja meidän pitää vaan yrittää jatkaa, tai mun pitää yrittää vaan jatkaa, aloitetaan jotain uutta. Noita mitä jos videoita varmaan ehkä jossain määrin tulee lisää, nyt on muutama idea hautumassa, niistäkin on ollut taukoa, mutta sekin, että aikaa pitäisi olla, että niitä kerkeisi jemmaankin jonkun tekemään. Tosin taas jos on jotain ideoita, niin niitä saa laittaa tulemaan minun suuntaan, ja joo, jos haluatte, että jatkan, niin viestiä vaan tänne päin, että ehdottomasti vielä kausia lisää, mutta näillä näkymin tämä sarja tulee loppuun tähän kauteen, ja kiitoksia kaikille seurasta, kommenteista ja kaikkea muuta. Katsellaan uusien tallennusten muodossa sitten lisää, mutta minä lopettelen höpöttämisen tähän ja sanon, että se on moro.